Fair Play. Lappuhan on ollut näissä jokaista esillä, mutta nyt kokoonpanot siinä maalivahti Goicoechea torjuu hyvin rankkareita. Lorenzo puolustaja. Sitten Sentini, toinen laitapuolustaja. Serisuela, vartioiva pelaaja, ottaa Pöllerin. Ruggeri ottanee Klinsmannin. Simon, joukkueen libero. Sitten keskikenttää Patu Aldo. Burruchaga, joka on myös kiilokärki, hän hyökkää paljon. Maradona. Ja sitten Trollio, joka on keskimmäinen keskikenttämies. Ja Argentiina pelannee yhdellä kärjellä, eli Gustavo de Sotti on kärjessä. Joukkuevalmentaja on Carlos Pilardo, jonka voittoprosentti MM-kisoissa on niin huikeaa kuin 76,9. 13 ottelua, 10 voittoa hän on hoitanut kotiin. Sitten Saksa. Maalissa Bodo Illgner. Breme, nouseva puolustaja. Kohler, vartioiva puolustaja. Augenthaler, libero. Buchwald, todennäköisesti vartioiva puolustaja. Ja Berthold, nouseva puolustaja. Keskikenttää pelintekijä Matteus. Sitten Hessler, myös keskikenttää, kuten Littfars. Kärkipelaajat Rudi Völler ja Jürgen Klinsmann. Ja joukkuevalmentaja on Franz Beckenbauer, itse MM-joukkueen kapteeni, kun Saksa voitti maailmanmestaruuden 1974. Ja kuten sanottu, tässä Argentiinan vaihtopelaajisto. Kuten sanottu, Argentiinalla on 4 miestä pelikiellossa, mutta niin oli myös Kamerunilla, ja sitähän ei edes huomannut. Saa nähdä, mitä sitten tänään. Tässä saksalaisten vaihtopelaaja. Ja arvio Argentiina. Argentiinan puolustus, Ruggeri, Serisuela, erittäin hyviä vartioivia puolustajia nimenomaan puolustuksen keskellä. Simon on loistava libero. Ja sitten Maradona. Kisojen edetessä, vanhetessa hän on koko ajan parantanut peliään. Ja meidän on syytä muistaa, että Argentiina todella Kamerunia vastaan osoitti sellaisia otteita, että ei olisi uskonut, että joukkue on finaalissa, mutta aina pelin myötä joukkue on noussut. Yksi paha puute on tietenkin, kun Caniggia on pois kentältä, että kuinka De Sotti pystyy Maradonan loistosyötöt ottamaan vastaan. Ja De Sotti on täällä Italiassa pelaava Cremonesessä ja hänen numeronsa on 9. Ja Argentiina pelaa siis sinisissä pelipaidoissa, valkoisissa housuissa. Saksalaiset taas valkoisissa paidoissa, mustissa housuissa. Littfarski hakee Pölleriä, mutta Simon antaa maalivahti Goicoechealle. Näin on siis tämä jännitysfinaali alkanut, ja Länsilässähän on siis todella 3. kerran peräkkäin finaalissa 82. Italia voitti Länsilässän 3-1 ja 86 Argentiina 3-2. Mutta 2 maailmanmestaruuttahan myös on Länsi-Saksalla. Ensimmäinen tuli 1954 ja toinen sitten kotikisoissa 1974. Ja 3 hopeaa. Maradonalta otettiin pallo pois, Buchwald otti pallon pois, Hessler lähtee voimakkaaseen nousuun, Klinsmann, paitsio. Völler oli paitsiossa.